No siis positiivisia. Nää on siis todella niin kuin hyvät korvaan. Pysyy hyvin. On näillä pystyy urheilla. Ja yleensä vähän tulee semmonen korvi rupeaa välillä sattuu ne noi silikoonijutut, niin tässä se niinku ei paine korvakäytävää, vaan tää on kyllä erittäin ergonominen korvaaja. Ja loistava musiikin laatu. No, mulle korvaa ehkä ihan niin tarkka siihen, mutta kyllä mä tykkään tän äänestä, että ja vaikea sanoa, onko nyt niinku huomattavasti parempi, mutta pitäisi ehkä vähän vertailla samoja kuulokkeita samaan aikaan. No joo, mä koitin hyppynarulla ja ne pysyi korvissa, niin se oli mun testi, että mutta eli varmasti käy myös juostossa ja eikä niinku hikoilukaan haitannut yhtään, niin toimi loistavasti urheilussa. No en mä näistä mitään moitettavaakaan keksiä, että kyllä niinku 5/5.